Katsojat. Tänään mä näytän miten tehdään pizza täällä vitun mikrouunissa. Tää ei oo mikrouunipizza. Tää on joku vitun mulkkupizza. Katsotaan miten. Tässä on ohjeet. Ohjeet kautta joku vitun paska. Okei, tässä näette 11-13 minaa. Ei kiinnosta. Tämäkään ei vittuka kiinnosta, kun yhden kerran testasin, tuli vitu hyvä. Katsotaan. Ja jos joku luulee, jos joku kysyy, että miksi mun naama ei näe, mä kuvaan puhelimella. Eli en tiedä näkyykö mun naama kunnolla, mutta joo, puhelimella kuvaan. Ja jos joku kysyy kommentissa, että miksi sä teet mikrouunissa, kun tää on uunipizza, vittu. Kaikkia pizzoja pysty tehdä missä vaan. Vittu. On tämä kyllä yksi saatana mulkkupizza. Vittu. Tässä on mun roskat. Saatana. Tää mennään varmasti. Vittu mun käsi jäi tänne kameraan. Mutta joo, tää mennään varmasti TikTokki kautta YouTube. No YouTubessa se mennään kuitenkin. No niin. Yksi mun lempipizza. Tätäkin testasin tossa vitun mikrouunissa. Sori kun mä kiroilen paljon, tää on semmonen. Tää saattaa tulla. Tää tulee semmonen vähän erikoinen. Vittu. Tää yhdellä kädellä on vähän ärsyttävää tehdä hommeli. Tää vittua tässä on. Tää yhdellä kädellä kuvaaminen on vitun paskaa. Vittu olisi hyvä, jos mulla olisi joku kuvaaja tässä. Ja mun tuli just pari päivää sitten tuli joku itis, että voisitte kysyä kysymyksiä. Mä voisin tehdä Q&A-video ja on tulossa ja nikotiinipussien videoita on tulossa. Eli siis näytän teille mistä mulla on tulossa. No, tästä on tulossa. Tästä en tiedä. Tää kuva on ehkä tänään. Ehkä. No tänään ehkä kuvan tämä ennen nukkumaan menon kuva on valmiiksi. No joo, tämän mä voisin kuvata, koska muuten tää jää kuvaamatta. Sitten tulee. Katsotaan mitä tässä on. On tässä vielä. Okei, tästäkin on tulossa. Sitten tästäkin on tulossa. Eli siis niistä kahdestakin on tulossa. Joo, mutta joo. Jatketaan pizzapaska. Tää on mun uusi nimi. Pizzapaska. Ja toi Q&A on siis no rules, saatte kysyä kaikkea. Saatte kysyä vaikka henkilökohtaisia kysymyksiäkin ja mä vastaan teille kaikille. Noniin. Saatte kysyä mitä vaan. Vaikka mun setupista. Vaikka tästä. Että miksi mulla on roskia täällä. Sitten mä vastaan miksi mulla on tätä täällä. Esimerkiksi. Että vittu. Noniin. Katsotaan.
mitä se pizza tekee. Laitetaan 6. Ei koota. Laitetaan 9 minä. Ja mä tuun nyt takas, kun toi pizza on täällä. Tämä paska on täällä valmis. No niin, persereikät. Tässä on vitun pillupizza. Ai saatana. Kovaa. Ui vittu. Mikä tässä on? Noni. Tässä se on. Mikrouuni pillupizza. Laittakaa tähän videon alle kysymykset. Ja mä vielä postan ehkä vielä erikseen, jos mä pystyn YouTubessa postan, että on tulossa Q&A. Ja niistä nikotiinipusseista on jossakin vaiheessa, tai siis tänään rupean kuvaamaan niitä ja jossakin vaiheessa droppaa joistakin, eli tästä droppaa YouTubeen joku video, mutta en tiedä vielä milloin, että joo. Nähdään vittu seuraavassa videossa.